tavallaan kaikki kiinnostaa. Kaikki mikä on sillä lailla jotenkin, miten se nyt sanoisi, sydämestä tehtyä kiinnostaa. En mä tahdo Amerikkaan, mikään luvattu maa. Ei se oo mulle mitään mystiikkaa. Mä mitä tekisin Pariisissakaan. Suurkaupunkien valojen alla ei oo mulle mitään paikkaa. Mutta aina silmisi kiinni jää, kun sanot, hei joko mennään. Sun kanssas mä lähden minne vaan. Lennän vaikka kuuhun tai Gruusiaan, jos vain otat minut mukaan. Ei nämä kartat mitään tiedä. Niissä on viivoja liikaa. Ei nää tiet voi mihinkään viedä. Mut jos sepä tietoisuutta hetkenkin siedät, voit reitit löytää, jotka uusiin maisemiin vievät. Ei me tarvita taksia keskustaan. Nurkan takana on satumaa. Sun kanssas mä lähdin minne vaan. Lennetään lehdellä nakkikiskantaa. Tai mihin vaan meidät tuuli kuljettaa. Mut tää hetki on nyt se kanssas jaan. Väännetään vahvaimet kaakkoon ja katellaan, miten päin ääniaallot liplattaa. Kyllä mä ajattelen siinä musiikin teossakin ihan samalla lailla, että tavallaan semmoinen niin ite-taide ja tämmöinen niin kuin perämetsä underground, että kuka tahansa voi olla taiteilija ja silleen, aika paljon ne on semmosia tyyppejä, tai sit oikeastaan ihan mikä tahansa, mikä tulee sillä suoraan, että samalla tapaa kuin noissa biiseissäkään, niin en niin pyri mihinkään ihmeelliseen vaan että se on tämmönen ajatus ja se tehdään näin. Äikille teksti.